Seppo Metsälä tässä terve. Päätettiin Esan kanssa jutella aiheesta Rujan webinaari 16.6.2016 hänen aineistonsa pohjalta. Tervetuloa Esa mukaan. Kiitoksia Seppo. Ihan hienoa, että teit tästä webinaarista videoesityksen. Mäkään en kerinnyt valitettavasti sitä katsoa ja mielenkiinnolla odotan, mitä sieltä tuleman pitää, koska nämä webinaarit on ihan hyviä sillä tavalla, että ne on suoria lähetyksiä ja vähän toisenlaisia kuin ne yleisötilaisuudet. Niin kerropas lisää. Joo, tämä on innolla tehty Lontoon eventin jälkeen ja siellä oli yli 5000 paikalla kuuntelemassa näitä samoja juttuja. Tässä niitä tulee vähän tarkemmin. Hyvä. Eli siellä oli lähtökohtana, että siirrytään ihan kokonaan seuraavalle tasolle tässä kryptovaluuttatoiminnassa maailmanlaajuisesti. Aivan. Ja mitä se nyt sitten tarkoittaa, mitä ne tasot ovat ja mitkä aikataulut ja tavoitteet sitten on? Joo, täällä on perustavoitteena saada OneCoinille lisää näkyvyyttä ja julkisuutta ja ihan niin kuin globaalisesti. Ja OneCoin levittää verkkosivuillaan ja verkostonsa kautta tosi hyvää tietoa kryptovaluutoista ja kertoo koko ajan myös viimeisimmät uutiset yhtiöstä ja sen kehityksestä ja pitää huolta siitä, että koko toiminta on laillista ja kaikki nämä laillisuusdokumentoinnit toimii globaalisesti kunnolla. No niin, mä oon kuullut kanssa, että siellä on internetsivut päivitetty ja tullut paljon uutta tietoa. Sä varmaan kerrot niistäkin sitten tuonnempana. Tässähän sitä onkin jo. Joo, tässä on 3 uutta sivustoa, jossa puhutaan mitenkä menestyt tässä toiminnassa ja mitenkä tämä maine ylläpidetään hyvänä. Ja se on paljon enemmän kuin pelkkä kryptovaluutta. Se voi auttaa rakentamaan meitä kaikkia parempaa tulevaisuutta globaalisesti ja siellä on myös fyysisiä tuotteita, eli uusi tabletti, joka on hankittavissa ja siellä on tätä koulutusta tietokoneessa sitten valmiina. Ja lisää tuotteita on tulossa ja palveluita tulossa, joka tekee yhtiöstä aina vaan paremman ja vahvemman. Miten nuo sivut, websiteit on, toi OneCoin, OneLife ja sitten Academy, niin miten ne eroaa? Onko ne kuitenkin ihan samoja sitten avaatko noita vähän noita sivuja ihan, että mitä ne pitää sisällään ja pääseekö niihin ihan samoilla tunnuksilla, mitä sulla on olemassa? Joo, nyt ennen sä kirjaudut omalle tilille OneCoin kautta EU-sivuston kautta ja nyt se kannattaakin kirjautua onelife.eu kautta ja sieltä pääset omalle tilillesi kuten ennenkin. Ja sitten taas OneCoin-sivustolla tulee olemaan tästä tietopuolta todella paljon, samoin kuin sitten One Academy on tällainen kouluttava osuus siellä. Että näille kullekin tulee niin kuin oma roolinsa. Että sä pääset näitä tietoja opiskelemaan Lontoon murteella täältä One Academy puolelta. Joo, näin on ja sitä kannattaa kyllä käydä läpi, koska tämä vaatii paljon opiskelemista, että ymmärtää todella kunnolla, mistä on kysymys. Joo, mä tsekkasin tuon OneCoin-sivun, sieltä pääsee myös suoraan tuolle OneLife-sivulle sitten, että ei ole mitään ongelmia, että se heittää sinne, kun kirjaudut sitä kauttakin, että homma pelittää ihan aikaisemmillakin tuotteilla tai aikaisemmillakin osoitteilla, mutta nyt on hyvä tietää, että se jakautuu 3 osaan. Joo, tässä on nyt sitten, että näytetään maailmalle, ketä ollaan, että se on huippukryptovaluutta, jota ollaan markkinoimassa ja meillä on maailman paras verkosto tekemässä sitä ja se on monien miljardien eurojen kokoinen yhtiö. Katsotaan sitä vielä jatkossa tarkemmin. No niin, kuulostaa hyvältä. Vuonna 2015 aloitettiin ja sen jälkeen OneCoinin kasvu räjähti ja
Alussa ihmiset voi olla, että nauroivat tälle jutulle, mutta nyt ei enää kukaan naura, kun katsotaan mitä on saatu aikaan. Eli OneCoin on kerännyt rahaa markkinoilta jo yli 4 miljardia euroa. Mm-hmm. Ja Bitcoinilla on toistaiseksi vielä 8 miljardin paketillaan niin johtoasema, mutta tänä vuonna me otetaan se kiinni. Just joo. Ja tässä on tämä tarkat luvut, 4,4 miljardia on OneCoinin markkinoilta keräämä arvo ja 7,9 miljardia Bitcoinilla, että siinä on meillä sopivasti tehtävää. Tämä on ihan päivitetty tähän päivään tämä tieto. Joo, toi oli Lontoon esityksessä ollut tieto. Kyllä. Muuta aika kaukana, kun katsoo noin. Litecoinia on osaltaan sitten, ja en mä näistä muista ole kuullutkaan mitään, että siinä on kahden kauppa tuossa. Joo, kyllä se kisa käydään nyt OneCoinin ja Bitcoinin kesken, ja tietysti Rujalle oli suurin kunnia se, että häntä oli alettu nimittää Bitcoinin tappajaksi. Ai jaa. Joo, niinhän siinä Lonto-uutissa kerroit. Hyvä. Sitten tavoitteet 2 vuodelle. 10 miljoonaa käyttäjää ja sitten meidän hommana on tehdä 1 miljoona kauppapaikkaa ja tämä kaikki 2 vuodessa. Joo. Kuinka se tehdään? Siellä on varmaan sitten myös ohjelma, miten päästään tähän. Joo, tuo ei oikeastaan on sikäli fiksu juttu, että tämä OneCoin on tässä ohjelman keskipisteenä ja tällaista kokonaiskonseptia eivät muut kryptovaluutat pysty tarjoamaan. Eli tämä One Akatemia, joka hoitaa tämän koulutuksen, niin on ainutlaatuinen, jota ei ole kenelläkään muulla kryptovaluutalla. Myös tuo pörssi on tulossa, johon OneCoin menee mukaan. On iso yhteisö, joka markkinoi tätä OneCoinia. Sitten tulee olemaan 1 miljoona kauppapaikkaa, kun me niitä tehdään. Aivan. Ja sitten voidaan maksut hoitaa korteilla ja OnePayn kautta. Ja sitten on tulossa toi trading ja investointi, forex-toiminta jatkossa. Ne tulee olemaan investointirahastoja, joissa voi olla mukana. Sitten on hyvän tekeväisyys One World Foundation, jossa saa olla mukana. Joo. OneCoin Cloud, siellä voit pitää omat tiedot 100% turvassa ja salassa. Sitten on Coin Vegas, jota ei Suomessa saa mainostaa, mutta tämäkin on siellä jäsenille tarjolla. Just joo. Eli tällainen kokonaispaketti on vain OneCoinilla. Noihan osaltaan jo toimii, mutta siinä on lisään tullut jonkun verran näitä asioita ja tavoitteen suuntaisesti sitten varmaan toimitaan ja noi tukee kaikki sitä, minne ollaan matkalla ja ihan hyvä näin. Joo, siinä on tämmöinen visionäärinen kokonaisuus ja katsotaan sitten, ja tämä on vasta alkua, niin kuin ne sanoo. Eli koko ajan haetaan hyvin menestyviä verkostoihmisiä, jotka tulee mukaan ja hakevat lisää porukkaa mukaan. Ja varmasti saadaan paljon uusia ihmisiä myös mukaan tekemään lisää verkostoa. Ja varsinkin niitä haetaan Kiinasta, Intiasta, Afrikasta ja Latinalaisesta Amerikasta, että saadaan todella miljoonat ihmiset tähän mukaan. Joo, hyvä. Ja tämä on tehtävissä sen takia, että OneCoinilla tulee olemaan maailman paras käytettävyys maksuvälineenä. Ja se tulee hakemaan tätä rahaa sen 4 miljardin lisäksi todella monia miljardeja, jotka on sitten käytettävissä tuossa kansainvälisellä maksuvaluuttapuolella. Aivan. Jolloin täällä tulee olemaan maailman suurin kryptovaluuttareservi, joka varmasti tulee osittain korvaamaan
reservejä, jotka nykyään on vielä dollareissa 8% ja euroissa ja niin edelleen. Suurin käytettävyyshän tällä tulee olemaan näissä kehittyvissä markkinoissa, jossa ei ole pankkijärjestelmää ja täälläkin se varmaan pikkuhiljaa ajetaan alas, niin sen takia on tuolla Afrikka ja Etelä-Amerikka ja sinne suuntaudutaan ja siinä mielessä ihan hyvä näin, että kaikilla olisi sit se lompakko niin kuin ja oma pankki taskussa. Joo, saadaan se sinne tietokonekännykkään ja se kulkee siinä, eikä tarvitse mitään pankkeja perustaa eikä kalliita systeemeitä, vaan se käytää kryptovaluutan maksaminen siellä omalla kännykällä kaikista kätevemmin. Joo, ja ottoja ei tarvitse laajentaa Suomen ulkopuolelle enää. Ei tarvitse tehdä uusia ottopaikkoja. Joo. No niin, tässä on sitten vielä 3 pointtia. Käydään nämä läpi. Tässä on tuo teksti englanniksi, mutta mä koitan tulkita sen sulle nopeasti. Ja tähän perusasiat, että tämä on globaalinen, tämä systeemi on läpinäkyvä ja tämä visio on toimiva, jotta tehdään tämä talouden vallankumous. Ja globaalinen tarkoittaa sitä, että voidaan tehdä halpoja rahansiirtoja yli rajojen kautta pallon ja siellä voi olla miljoonia ihmisiä 195 maassa ja 6 mantereella, jotka voivat tätä käyttää. Ja tämä on täysin riippumaton eri maiden hallituksista. Aivan. Ja toiminnan on oltava läpinäkyvää niin, että olemme rehellisiä kaikissa liiketoimissa. Ja OneCoin asettaa uuden teollisuusstandardin, joka toteutetaan niin, että kryptovaluutan KYC-dokumentit ovat kaikki mukana tässä uudessa lohkoketjussa. Ja OneCoin haluaa tehdä kryptovaluutasta läpinäkyvän niin, että se voi olla meidän jokapäiväisessä elämässämme turvallisesti mukana maksuvälineenä. Okei. Ja voidaan sitten myös hallitusten kanssa ja poliitikkojen kanssa keskustella siitä, että tämmöinen teollisuuden parempi säätely saadaan aikaiseksi tällä alalla. Ja Ruja on tosiaan visionääri. Iso visio on se, että OneCoin on valuutta, jolla on suurin markkinoilta kerätty rahan arvo ja sen käytettävyys on parasta ja sillä on eniten käyttäjiä globaalisesti. Ja niin, että nämä rahoituspalvelut ja rahasiirtopalvelut ovat saatavissa jokaiselle maapallon päällä ja siellä on koulutusta tarjolla ja voidaan yksinkertaistaa ja ottaa mystiikka pois tästä kryptovaluuttojen käytöstä. Ja näin miljoonat käyttäjät voivat käyttää sitä todella nopeana maksuvälineenä ympäri palloa. Ja tässä tämä isompi visio. Joo, siellä on sitten vielä jotain muuta. Siellä on blockchainia ja muuta tämmöistä, miten edetään näiden tavoitteiden suuntaisesti. Joo, siellä on vielä tämmöinen juttu, että halutaan olla ilman rajoja, eli tämä on nopea ja halpa tapa siirtää rahoja yli rajojen. Olet sitten missä vaan tai olet kuka vaan, niin se käy, kun sinulla on OneCoineja käytössä. Ja OneCoin tulee olemaan todella helppo ja turvallinen maksuväline. Sitä on helppo louhia, sitä on kaupata ja sitä on helppo käyttää. Etkä tarvitse itse mitään monimutkaisia tietokoneita sen hoitamiseen. Ja myös tämä keskitetty malli suojaa jäsenten turvallisuutta ja varmistaa sen, että ne on KYC-dokumentit ja kaikki siellä aina mukana. Ja OneCoin on ainoa kryptovaluutta, joka myös itse auditoi koko ajan tätä blockchainia, eli tätä lohkoketjua.
Ja mielenkiintoista on se, että on niin vahva lohkoketjusysteemi, että sillä voidaan tehdä enemmän kauppoja globaalisesti kuin mitä nämä luottokortin tarjoajat voivat tehdä. Ja enemmän kuin kukaan kilpailija pystyy tekemään. Niin tämä lohkoketju on käytössä joka minuutti ja voi tuottaa 10 000 uutta OneCoinia ja myös täyttää sitten kaikki kauppiaiden tarpeet. Okei. Ja tässähän nyt tulee tämä louhinta nopeutumaan ja uusi tämä blockchain-järjestelmä otetaan käyttöön ja siellä on sitten porkkana sitten pohjalla, että mitä käyttäjä siitä sitten hyötyy, mutta varmaan kerrot tuonnepana. Miten toi on sitten kaikki mahdollista? Joo, oikeastaan miten tämä pystytään tekemään, koska nykysysteemillä se ei kyllä tule onnistumaan, eli niin kuin, ei me pystytä tekemään, jos se homma on niin kuin entisellään. Meillä on liian pitkä jonotuslista ollut louhinnassa 3-6 kuukauteen ja sitten nyt on tullut tosi suosituksi ostaa näitä koulutuspaketteja, että riittääkö raha kaikille ja sitten vielä moni on laittanut CoinSafeen rahoja, niin mistä niitä kolikkoja sitten riittäisi. Ja kun niitä pitää vielä riittää kauppiaille ja uusille markkinoille ja sitten, että tätä käytettävyyttä voidaan lisätä, niin 2,1 miljardia kolikkoa ei ne tule riittämään juuri mihinkään. Paljon niitä pitäisi olla? Onko se jotain 10 vai 100 kertaa? No sitten se on, tuossa tulee, että niitä tehdään 60 kertaa enemmän, katsotaan siitä oma slaidi. Okei. Koska muuten olisi käynyt niin, että ei voitaisiin lisätä jäseniä tai ei voitaisiin rakentaa kauppapaikkoja. Ja tämä onkin sitten se vastaus siinä, että tehdään niin monta miljardia kolikoita lisää, että ne riittää. Ja niitä on päätetty nyt tehdä 120 miljardia kappaletta. Oho. Ja se tapahtuu nyt sitten tuonnempana. Joo, nyt joudutaan hylkäämään se nykyinen lohkoketjusysteemi ja siirretään kolikot kokonaan uuteen lohkoketjuun, joka mahdollistaa sen, että voidaan tehdä riittävä määrä kolikoita. Ja tämä siirtyminen on tuossa 1.10. Just joo. Eli se takaa sen, että kasvua voidaan jatkaa ja sitten ei tarvi odottaa louhimista enää monta kuukautta, vaan 5-7 päivää, niin kolikot tulevat louhinnasta kolikoiksi. Ja samalla on se mahdollista, että kauppiaat, jotka ottavat OneCoinin käyttöön, niin kun hyväksyvät OneCoin maksun, niin saavat sen samalla sekuntilla omalle tililleen OneCoineina. Ja esimerkiksi Bitcoinissa voisi joutua odottamaan 10 minuuttia, että se kauppa menee läpi, kun meillä se tapahtuu samalla sekunnilla. Ja kun tämä toimii, niin se on niin askel kohti tätä pörssiä jälleen. Joo, no mitä sitten, kun louhitaan lisää, niin laskeeko kolikkojen arvo sitten? No se on se suurin huoli tässä, että kävisikö niin, että mun kolikon arvo laskee, kun niitä tulee oikein paljon. Mm-hmm. Mutta Ruja tässä webinaarissa perustelee sitä, että kun brändin arvo kasvaa, niin kolikkojen arvo kasvaa brändin myötä ja kun sen tunnettuus globaalisti kasvaa. Ja toinen, että käytettävyys tulee huimasti kasvamaan, kun haetaan 1 miljoona kauppapaikkaa, jossa niitä on käytettävissä, niin silloin tämä valuutan arvo mieluummin lähtee nousuun kuin laskuun. Aivan. Mutta että et olisi siitä huolissasi, että sun valuutan arvo voi laskea vaikka puoleen, niin yhtiö lupasi tällään kerran historiassa tapahtuvan jutun, että kaikki kolikot, mitä sulla on ja mitä tokenit sulla on louhinnassa, niin 1. lokakuuta, kun uusi lohkoketju aktivoidaan, niin he tuplaavat omistustesi määrän. Just joo. Ja silloin myös tämä
painomäärä kasvaa sitten että kolikoita aletaan painaa lisää. Joo, niitä alkaa tulla sitten sillä vauhdilla, että niitä on 10 000 joka minuutti, kun ennen oli 10 000 10 minuutissa, että se vauhti moninkertaistuu. Just. Tämä on todella tärkeä juttu, että nyt kannattaa ennen 1.10. hankkia niin paljon haltuunsa sekä vankoineja että toukkeneita kuin mahdollista, koska sulla on mahtava tilaisuus kaksinkertaistaa se. Ja tämä tapahtuu vain kerran tämän yhtiön historiassa. Aha, tämä on lupaus. Näin ne on luvannut ja tavallaan se on aika helppo toteuttaa, kun tuolla uudella lohkoketjulla pystytään niin paljon enemmän tekemään kolikoita. Joo. Ja se uusi lohkoketju tulee varastoimaan ne KYC-tiedot, mitä sinne olet syöttänyt, passikopiot ja nämä osoitetiedot ja kaikki. Ja siellä on sitten mahdollista todella 3 vuodessa kaivaa tämä 120 miljardia kolikkoa. Just joo. Kun niitä joka minuutti saadaan lisää. No, tämä taas takaa sen, että OneCoin on nyt jo sitten määrältään, mitä louhitaan, niin maailman suurin kryptovaluutta. Eli tässä on otettu ennuste minne, onko 2 vuoden päähän vai mihinkä on tämä? 2-3 vuoden sisään niin laskennallinen ennuste tuosta, että missä ollaan ja muut ovat sitten varsin kaukana takana. Aivan. Ja tärkein juttu tässä nyt oli, että tuplaa kolikkosi, kun liityt ennen 1.10. Eli tehdään tässä samalla kryptovaluuttojen historiaa ja asetetaan uudet vaatimukset tälle läpinäkyvyydelle koko kryptovaluuttamarkkinoilla. Ja koko systeemi on sitten valmiina hankkimaan kauppiaita näitä miljoonakappaletta, joilta voimme sitten ostaa palveluita OneCoineilla. Ja todellakin tämä on isompi kuin mitkään muut kryptovaluutat. Joo. Miten noita kauppiaita alkaa tulla mukaan? Onko siinä jokainen, joka omistaa näitä, niin asiamies ja myyjämies, joka sitten niin lähtee tonne ja kerää niitä kauppiaita sitten siihen mukaan, vai miten tämä toimii? Tästä tulee tietoa nyt lähiviikkoina ja jokainen voi olla myyjämies, myyjänainen ja tehdä näitä sopimuksia, kun sopimuspohjat on valmiina ja päästään tekemään siitä lisää bisnestä ja tietysti mielellään hankkimaan näitä kauppapaikkojen isäntiä, emäntiä myös OneCoin asiakkaiksi mukaan ja sitten vielä, että se liike tulee ja hyväksyy nämä maksuvälineeksi, niin meillä tulee mielenkiintoisia mahdollisuuksia olemaan jatkossa. Ja samalla siinä voi mainostaa itseä sitten. Samalla mainostetaan näitä Niin ja siellä tulee sitten vielä tämmöinen puhelinapplikaatio, joka tulee käyttöön, että sä näet sun kännykästä kaikki 500 metrin säteellä olevat liikkeet, jotka hyväksyvät OneCoineja ja siellä voivat nämä liikkeet tehdä sulle tarjouksia ja niin edelleen, että tästä tulee todella hyvin toimiva kauppapaikkasysteemi. No niin, kuulostaa hyvin mielenkiintoiselta. Lopetetaan tähän ja lisää tietoa saa tuolta meidän sivulta www.onecoinfinland.net ja aina voi soitella Skypella tai puhelimella tai pistää sähköpostia, niin kerrotaan millään näistä OneLife ja OneCoin ja Foundation asioista lisää. Hienoa. Tämä oli hieno suomennos tuosta webinaarista. Kuka ei ole paikalla, niin taas tuli lisää tietoa ja läpinäkyvyyttä, että missä veneessä ollaan mukana. Joo, tervetuloa veneeseen mukaan, ellei ole siellä. Joo, kiitos. Soudetaan yhdessä.